NHL 26 Bia Pro jatkuu jälleen. Ja Buffalo on lähellä sarjakärkeä. Ja viime jaksossa me ollaan joukkueena ja mä oon ite ollut aivan liekeissä. Niin mä ajattelen, että tähän jaksoon pelataan se 5-6 peliä ja meillä on mahdollisuus ottaa se sarjakärki. Kautta on jäljellä siis noin 30 peliä, eli me halutaan hyvät chanssit sinne pudotuspeleihin, hyvä loppukaus tästä näin. Meillä on tällä hetkellä 53 ottelu, 63 pistettä. Sarjakärki on Washington Capitals, niillä on 2 peliä enemmän, mut vaan 8 peliä, 8 pistettä enemmän. Eli jos me otetaan ihan tykki jakso tähän, erot on tosi pieniä, niin me voidaan nousta aika korkeallekin tähän näin, mutta otetaan hyvä jakso tähän näin, otetaan, itse totta kai pitää tehoja tehdä, mä haluan voittaa sen Calderi, paras tulokaspelaaja, sen Norriksen, ja kyllä mä haluan Buffalonkin mahdollisimman hyvälle sijalle, ja meillähän on edelleen se betsi, että jos Buffalo ei pääse playoffeihin tänä vuonna, niin tässä mun Bia Pro-sarjassa, niin mä teen Beni-hypy IRL:ssä, että tässä on vähän panostakin, mutta tällä hetkellä näyttää tosi hyvät, koska Buffalo on dominoinut viime aikoina. Viikset on miintes niinku on juontajallakin Movember lopussa viimeinen viikko, kun päästä kattoo viiksiä. Hetkinen! Miksi johto inhoo mua? Johto on inhottu! Mitä? Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Anteeksi, okei. No kyllähän nyt, hei, johto pitää vähän käydä lipoa. Kieli pitkäksi ja nyt tarvitaan johtoa, kyllä tarvitaan, johon pitää enemmän tykkää meistä, me otetaan ja vähän energiaakin käytin tohon. Noniin, johto taas tykkää meistä. Johto oli inhotussa. Ei me saada ikinä enempää vastuuta, jos johto on innotussa. Ja sit me ei ole nyt kentällisiä käyty kattoo hetken. Me ollaan siis edelleen tässä kakkosparissa. Jos me mietitään niinku Buffalon menestystä myöhemmälle tälle kaudelle, niin mehän tarvitaan niinku mun mielestä parempia hyökkäjiä edelleen. Pakistohan meillä on ihan loistava ja Luukko on ollut hyvä pöntössä. Mutta mä en edelleenkään usko, että toi hyökkäys niinku riittää pidemmän päälle. Jos me saatais 1-2 assettia tähän näin, niin se olisi kyllä tosi iso. Mutta tää jakso alkaa pelillä Montreal Canadiensia vastaan, niin mennään pelaamaan Montikkaa vastaan ja otetaan voitto tästä heti 1-0 Jack Benson. Niin kuin aina mä simuloin 3. erää, ja tässä on 3-0 johto itse asiassa. Jos Montreal ei tasota, niin otetaan itse suora skippi tähän peliin. Eihän mun tarvinnut 3-0 peliä käydä tuonne heilumassa, että katsotaan mitä käy. Hyvän näköistä. Kaverit ottaako Luukkonen jopa 0 peli? Sairasta. Caulfield tuli. Jos Montreal tekee yhden vielä, niin sitten mä menen pelin loppuun. 4 minuuttia, 3 minuuttia, 2 minuuttia, 1 minuuttia ja näin. Hei, ei tarvinnut käydä edes pelaamassa ja Buffalo, no okei, no Suzuki teki siellä 30 sekkaa ennen loppuun vielä maalin, mutta äijät hoiti ilman munkin apua homman kotiin. Ei voi estää! Moro Eki, mitäs mies? Antonio, kiitos paljon, 2,50 €. Hyvä kuuluu. Mitäs siellä kaikille? Kiitos Antonio. Noniin, Tammenpää Vaisu välienselvittelyottelussa. Vaisu! Hetkinen, mä en medialta hyväksy tämmöstä. Noniin! Ja päästään käyttää rahaa. Käytetyt varat. Budjetti vetää ihan maksimissa. Vähän niinku IRL:ssä. Mitä ei jää säästöä. Budjetti ylitetty. Okei, mitä mulla on täällä? Mulla on rantalomapaikka. Mulla on luksusviitti. Ei vitsi, tää on tulokkaan rahan käyttö. Meillä on Ferrari alla. Ei herranjestas. Okei, otetaan joo, luksusviittiin meillä ei ole rahaa nyt. Kunto vähän huononee, rannanlaukauksen voima huononee, mutta meillä ei ole varaa siihen. Me tarvitaan joku vähän pienempi. Mutta kyllä me nyt kodikas järvenranta koti. Siihen meillä on varaa. Okei, mennäänkö sillä? Mulla on varoja käytettävissä, no just saman verran kun mä oon käyttänyt tuota budjettia. Gourmet kokki. Kokki on tärkeä. Hei, pitää olla tikis, kun mennään kentälle, joku on kokannut. Ja valokuva, joo. Someen pitää olla hyviä kuvia. Kyllä meillä on kaikki kunnossa nyt näiden suhteen. Ja näin. Loistava. Vahvista. Ja mennään eteenpäin. Sitten. Meillä on 2 peliä jäljellä tässä luvussa. Ja me ollaan menossa Floridaan. Hetkinen. Onko talven päällä paita pois? Aurinkorasvaa. Silmälasit päässä. Me mennään eka pelaa Florida ja sitten Tampa Bay. Onks mulla arskoja tässä? En mä nyt täällä hätäisesti löytä. Mut joo, hei, mä siirryn 2 YVC:en, jos mä saan mun kuntopisteet yli 80. Ne on tällä hetkellä 68, eli jos mä pelaan 2 tykkipeliä, niin toi on täysin mahdollista. Niin kuntopisteet pitää saada ylös. Mut Floridaa vastaan hallitseva Stanley Cup-mestari. 3. erään 0-0. Tiukka matsi ehdottomasti. Halutaan mennä tähän näin. Näyttää Barkoville ja
kumppaneille, mistä se kana kusee. Alright! Sitten. Iso hana. Simuloidaan seuraava vaihto. Kuka tekee se ottelu ensimmäisen? Meillä on vaan 13 vetoa tähän otteluun. Kuukausi maksaa 500 €. Tuukka Lehtonen, iso kiitos jäseneksi liittymisestä. Iso kiitos. Kamo. Yksi kuukausi maksaa 500 €. Nyt ei ihan mut melkein. Lundell, ota siitä niin. Pikku kiva. Ja jatketa. Ja sieltä saman tien. Tuleeko nälkäisenä ekaan vaihto? Viivasta putiin. On hyvä. Hei. Viime pelissä Floridaa vastaan mä teen 4 kaappia. Muistat, sieltä levyks. Ihan tää Oliver Henry. Tuu tänne näin. Norris. Ja keskeltä. Ii vitsi. Mä menen nyt syvä. Mä tiedän, että mä oon pakki, mutta nyt pitää ottaa kovuut. Eihän toi nyt mikään pitkä oo tuomari. Ja Tatsuk lentää. Huhhuh. Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaan niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mun kanssa. Loistava. Toronto on ollut ihan surkea viime aikoina. No joo, IRL, no joo. Voidaan huomisessa livessä puhua vähän enemmän siitä, että katsotaan, pitääkö huolestua. Noni. Ja sit. Laita. Mä heitän syvä. Siellä ei ole toi sama kämppeli, muistatteko kuin viimeksi? Tämähän uppos kämppelille. Mä tein tosta 2 maalia viimeksi kämppelillä. Rällä ylös. Kutia. Otas tohon lämärifeikki. Lähetäänkö oikein kämppelillä? Kato, rällä ylös. Joo, toi on heikko spotti kämppelillä. Pitää testaa. Kämppeli yrittää astua Bobby isoihin saappaisiin, mutta eihän tommonen aja siihen kykene. Hyvin meni Tuukka viikonloppu. Mitäs siellä? Oho noin. Ja nyt se räpylä. Katon nyt! Siis oikeesti tää kämppel. Tää päästään joka kuniin, kun vedetään vähän tonne räpyläpuolelle. Ja Tami, Tuukko kertoo, miten tää homma toimii. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Kiva suojaus siitä, kiva ranne, on nättiä. Siitä niin lähtee. Siinä on 115 kiloa ranteen takana. 19 maalia tällä kaudella. Pakkien maalipörssi 1. Tuokaa se Norris. Aika jännä jopa, että mulla on enemmän maaleja pakkina kuin syöttöjä tällä kaudella. Siis tosi jännä. Vähän olisi enemmän nyt syöttöä, niin mä haluaisin ihan jo Norriksessa kiinni. Kyllähän tässä on vieläkin chanssit. Mä luottaisin mun Norrikseen 110%, jos mä olisin alkukauden jatkanut NHL:ssä, mutta kun mä pelasin se 10 peli AHL:ssä, mä oon vähän antanut matkaa niin kuin muihin verrattuna, mutta mä toivon, että äänestäjät nyt ottaa huomioon sen sit kauden lopussa, että mä oon saanut pelaa koko kautta. Viiva ei kuti. Ei. Hatsuk. Forsling. Laidasta Reinhardt. Heittää syvä. Mä tuun tänne näin. Mä tuun perseelle. On hyvä. Ja Bairami Thompsonille. Tammenpää. Mennään tukin kautta. Tukki. Mitä ihmettä, Markko. Hatsuk. Hieno Bairam. Kyllä tää Te tiedätte, että mä rakastin Samuelsonia. Mun pitkäaikaista pakkipari, eka pakkipari Buffalos, mut me ollaan itse asiassa voitettu enemmän pelejä, kun mä oon pelannut tämän Bairamin kanssa. Et ehkä nämä ketjut toimii paremmin. Kyllä mä vieläkin siis ottakaa siitä. Tää ei tiedä, Florida Palmer Reesin johdolla ei tiedä, mitä Tammenpäästä pääsee ohi. Mä ihan niitten pääsiseltä. Teen joka kaapi, mä oon täällä heitän nyt tähtipelaajia maahan. Rodriguez, nyt pitäis päästä omiin. Bairami, hyvä. Tukki, laitako tohon? Just näin, mulla on energia ihan nollissa. Mä heitän vaan maalille. Mä heitän maalille ja menen vaihtoon. Mä otan nyt, hei me johdetaan 1-0. Mä otan tämmösen nöyrän ratkaisun. Ei tehdä turhia virheitä turhia riskejä ja oteta hyökkäys siniselle. Kiekon kanssa. Tulisiko Calder ja Norris? Olis nätti. Mut pitää suorittaa loppukausi, että ne tulee. Näin. Tage. Tukki. Ei laita rystöt. Ja kämppeli ja Barkov. Ja Barkovi, ota siitä. Istuu alas niin jutella. Jännä nähdä milloin Barkov tulee IRL:ssä takas. Mitä chatti luulee? Tuleeko Barkov playoffeihin backiin? Ja Buffalo 2-0.
On, mutta tää on niin hyvä merkki. Meidän divisioona vihollinen. Kaksinkertainen Stanley Cup-finalisti. Ja tää nyt on toinen voitto, mitä me ollaan ottamassa niistä putkeen. Hyvä Forli. Mä oikein sanon, tän jakson lopussa me voidaan olla se sarja kärjessä. Ja se on tavoite. Reinhardt. Tatsuk. Mä tuun perseen tohon noin. Mä tuun just näin. Ja tammen päälle laita. Tammenpää. Laidasta ei pääse. Reinhardt. Mut meillä on... Ei mitään hätää vaikka välillä menettää. Meillä on hyvä paikkaus. Kyllä Buffalo... Coachi on sanonut, että tammenpää nousee ja että hyökkäjä pitää paikkaa. 19 maalia. Mullahan on melkein... Ei nyt ole eniten maaleja tässä joukkueessa, mutta ei nyt ole ihan kaukana. Otas tosta. Mennäs vanha-aikaiselle. Vitsi, lähdettiin kokeilemaan. Mitä siellä on kämppeli? Hetkinen! Mitä se duunailee? Näittekö? Kämppele ei tehnyt miten päin joku tammenpää veti vanha-aikaisen. Mä tein vanha-aikaisen, niin kaveri on perseeltään vähän niin kuin mä IRL. Sit se jää tonne. Kato, pelkääkö kiekko? Se on saanut käden jotenkin sen verkon läpi. Sit se jää nykit tähän. Oi. Onks kaikki ok? Kyllähän se jostakin noista se maali pitää pystyä tekemään, jos haluaa pärjätä. Tatsukki. Hyvä luukko, näin. Laita tohon. Ja tammenpää. Heitä keskelle. Malestynille. Hyvän näköistä kulik. Tulisiko syöttöpiste? Ei. Heitti syvä. Ei huono. Ensi kaudella vasta backiin Barkovi. Niin mäkin luulen, mutta se voi olla, jos Florida menee pitkälle, että Barkovi sit tulee loppurudella takaisin. Mutta, nyt Verhekki. Istu alas! Ai jetta, kun tuntuu hyvältä. Ja ei, voidaan antaa Luukkoselle näitä läpäreitä oikeesti. Mä voin niinku ihan rauhassa antaa noin taklaukset loppu. Ei haittaa ollenkaan. Tage Thompson. Annas tohon noin. Pikku, ihan patelaineena täällä. Meillä oli muuten YVkin, mä huomannut. Chatti. Ansaitseeko tämmömpää Norriksen? Mitä, jos teillä olisi Norris ääni, niin menisikö? Siellä on Josh Morrisilla 20 pistettä enemmän tällä hetkellä, mutta mä johan liigaa taklauksissa, mulla on 10 peliä vähemmän, mä johan pakkei maaleissa. Niin mun mielestä mulla on ihan hyvä keissi siihen. Pitäis varmaan syötellä tätä kiekkoa välillä. Tunda. Jes, mulla on keskusta. Otetaan vaihto tähän paikkaan. Mut mä en vielä tohon Florida-keskusteluun. Mä en usko, että Florida... No kyllä ne playoffeihin pääsee, mut en usko, että ei ne ilman Floridaa, niin me ekalta rundilta. Barkoviin me ekalta rundilta jatkuu. En usko siihen. Jos Barkov tulee backiin, niin se on sitten eri asia. Kyllä. Hieno. Tohon noin. Otas. Tage Thompson. Varsinkin kun ne tulee runkosarjassa, ei vähän vaikuttaa, että Florida ei tule kauhean kovalla sijoituksella olemaan. Atlanti on kova divari. Tammenpaan syy, miksi Buffalo pärjää, niin kyllä Tammenpäälle kuuluu Norris Trophy. Se on just näin. Hyvä. Arvostaa tätä puhetta fanelta. Mikkola. Vedetäänkö Mikkola? Meneekö vaihto? Oi! Mikkola, mitä sieltä löytyy? Menee vaihtoehtoon. Mikkola ja Rodriguez ja lisää tulee ja rahaa tulee, ei voi estää. Seppokin on ihan myntissä. Onko sieltä lisää ja Mikkola? Ei. Norris. Rane voisi ottaa vähän Tammenpäältä vinkkejä, mitä ajetaan puhtaasti. Noniin, ja etukulma. Ei. Otetaan vaihto, vaikka me ollaan omissa. Hävisi juuri, iso kiitos 5 eurosta. Odotetaan, että se text to speech tulisi, jos se tulisi. Miksei muuten tule? No, luetaan manuaalisesti sitten. Nyt rehellinen mielipide NRin eka season hutissa, vai mikä onkaan virallinen nimi, mistä alkoi season 2 viikonloppuna? Vastaus on se jo EA-ala sit päässä. No, jos hutista puhutaan ihan sekunti, niin mä olin vähän pettynyt niihin seasoneihin. Mä tykkäsin alkuun niistä kemioista, mutta niitä tuli ihan liikaa. Ihan liian nopeasti vaihtui, ihan liian nopeasti tuli uusia pelaajia. Siis jos sä et pelaa päivittäin lähes, niin se on niin mahdoton pysyä siinä hutis messissä, että mulla menee kiinnostus. Mä en nyt oo kattonut, mitä sille uudelle seasonille on tullut, että miten se on resetannut, mutta joo, en tiedä. Mä en pari ekan viikon jälkeen ole käsittynyt sille ekalle seasonille. Ainakin ne kokeilee tehdä jotain uutta. Noniin, hyvä niitti. Benson, tohon noin. Oisko takaisin? Aika nätti haku sinne Bensonille, mutta ei. 2 minä jäljellä Quinni. Kertokaa te mielipidettä, ootte pelannut enemmän huttia kuin minä. Heitetään kilvellä. Varmasti monetkin. Tai Campbell, Benson.
Olisiko Hart, Norris ja Kälderi? Mä tarvisin... Mä en usko, että mä mun siis se, kun mä oon puhunut tästä paljon tässä Via Pro-jaksossa. Se on niin niinku... Siinä Norriksessa katsotaan niin paljon pisteitä nykyään. Mä en usko, että mulla on tarpeeksi pointseja. Ehkä loppukaudesta, jos mä nyt ihan tykki vedän, mutta... Sanotaan näin, että kun mä tuun pelaa 70 peliä tässä kaudessa ilman loukkeja, jos mulla tulee olemaan joku se 70 pistettä, niin riittääkö se Norrikseen? Mun mielestä se pitäisi riittää, jos mä voitan maalipörssin ja taklauspörssin samaa, mutta ei tiedä. Saa nähdä. No, ja Tatsukki. Kyllä, siellä on Floridan sairastuva lukko tämän pelin jälkeen. Sitten noin jalankauti tällä. Florida ottaa kyllä veskarikin pois kohta. Tätä kikkaa. On hyvää itseluottamusta. Mä heitän pikku lätty siihen Sukkerille. Ja Sukker on kaunista. Kattokaa nyt. Ja Sukker menee vielä juhliin kämppeliin eteen. Aika suolainen. Tuokaa Florida playoffeista. Tuokaa vaan. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Siis multa ihan pikku lätty keskelle. Jason Sukkerille. Nyt näytetään kyllä ihan väärin replaytä. Luukkonen otti kyllä ison kopin toisessa päässä, täytyy sanoa. Siis UPL on iso. 3 äijää tammen päässä kiinni. Niin pelätty äijä. Pikku give and go, Sukker, Norris ja kilpi alas. Hieno oli. Upea pönttö. Moni kysyy aikataulusta, niin hei, kattokaa mun YouTube-community, eli yhteisö. Joka maanantai mä uppaan mun viikon aikataulta aina. Jos mietitte, niin sieltä näkee. Mutta tällä viikolla tulee HUT-video, se piti tulla viime viikolla. Se oli niin pitkä tehdä, että hieno video tuli eilen. Hieno. Sieltä niin. Sukker. Rahantuloa ei voi estää! Seppo. Olin tulevan puolison kaa leffassa ja hotellissa. Viittiinkö kysyä jatkokysymyksiä? Tunkka Lehtonen, kiitos paljon 2,50 €. Kuulostaa hauskalta meidänkin. Mekin käytiin Oodankaan pitkästä aikaa hotellissa tossa. Tallinnassa. Tos pari viikkoa sitten. Mä päästä rentoutuu välillä, pikku blokki. Hei, mut nyt pidetään UPLlle nollat. Noniin. UPL hei, viivakuti suoraan. Mä tiedän, että on maski. Mäkin otin sen alakulman just, että mä en tulisi siihen blokkiin. No, oot sä ottanut kyllä paljon isoin, niin en mä nyt liikaa viitti antaa palautetta, mut kyllähän hei, chatti, kyllähän toi veskari pitää ottaa kiinni, eikö niin? Suora veto viivasta, katsotaan, nyt sieltä lähtee. Meillä on kyllä ihan käsittämätön maskimäärä siinä, niin. Kulikovi, no joo, ei. Lukkonen kattoo kyllä ihan väärästä paikasta sitä maskia. On mäkin vähän tossa maskissa, mut enemmän siinä muut pelaajat. Lukkonen on väärällä tolpalla. No mut joo, omahan on nollapelinsä. Hyvä peli silti ja 3-1 voittoa. 1+1 tammen päälle. Kamo. Hyvä jätkät. Rahantuloa ei voi estää! Jos Buffalo ei pääse playoffeihin, niin Tammenpää menee pelaa Kuusamon Karhuihin. Niko Jees, kiitos 5 €. Mikä? Kuusamon Karhut. Okei. Onks tarvii? Mitäs sarjaa ne pelaa? Alaska 6. farmisarja. Kuusamon Karhut kuulostaa kyllä ihan superleijalta joukkueelta. Voittaako Max vai Piastri? Lando Norris. Alright. Hei. Viimeinen peli tätä chapteria jäljellä. Mulla on 73 kuntopistet 80. Jos mä saan maksimi 100 scoren tohon viimeiseen peliin, mä varmaan saatan 80. Ja sit mä saan coachilta lisää vastuuta. Mut kyllä coachi nyt hei ilman noit kuntopisteetkin. Me ollaan viime aikoina, sanotaan näitä viimeiset 25 peliä, me ollaan hävitty ehkä 3 tai 4. Tai silleen, että meidän voittoprosentti on ihan sairas tällä hetkellä. Ja Tampa Bay Lightning seuraavana. Tää on tää Florida road trip. Pitää katsoa, että hei, Tage Thompsonit ja Tammenpäät, että mitä ne tekee siellä pelien välissä. Onks peliin valmistautuminen kunnossa? Mitä siellä pitää huoltajia olla valmiin? Coachin pitää olla valmiin. Ei saa kato, on väsynyt, on ollut yössä. Ei. Aikaisin hotel sleep. Tosta noin. Sitten johto ei tykkää musta, niin mä joo. Mä otan johtoon vähän extra boostia. Sitten vähän X-Factor. Ei kun piirrepisteet. Ei kun en mä pysty edes. Okei, 1 vielä jäljellä. No käytetään energiaa, saadaan vähän plussa. Pitää juoda vähän Red Bullia aamulla, niin ollaan valmiita. Otetaan bullit. Ai että. Noniin. Nyt ollaan valmiita.
Ei haittaa vaikka vähän Floridassa. Floridassa ollaan vietetty pari päivää. Sieltä. 3. erä. 3. division on pohjoisen lohkoa Kuusamo. Noniin, no ei siinä. Voi Sierralais mennä Kuusamo. Ja kattokaa nyt tätä. Siis mikä täällä Buffalolla on? Vieras kiertue, Atlantin tyyli 2 parasta jengiä vastassa. Tai mitä, ei mitään 2 parasta. Buffalo on Atlantin paras jengi. Haloo nyt. Unbelievable. Siinä se Kutserov kattoo, että mitä voi tehdä, kun Tammenpää tulee ja vetää se ihan levyiksi. Tässä pelissä kuuluu vaan Kutserov, kun Kutserov lentää. Miksi toi tulee aina 3 kertaa? Noniin. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Missä on erotuomari tarkkailija? Silmät kiinni. Tässä pelissä tapahtuu. Yes. Ja onko Brand ja Kutserov? Ja Kutserov, ai että! Ja kukaan ei tuu suojaa, vaikka vielä Tampan staran. Siis kukaan ei uskalla haastaa Tammenpäätä. Näin se vaan on. On liian pelottava. Nyt on muuten Vasi maalis vihuun. Nyt tulee olemaan vaikea saada niitä pisteitä. Mutta ei mitään. Pystyykö Vasi estämään mun rällää ylös? Pitää testaa. Mä oon maskis. Ja Brent Burns. Burns on kyllä iso. Ei haittaa. Kyllä mä Burnsiltakin sen kiekon saan pois. Hei, Burns taistelee. Jentsä. Aika kiva. Edmanille. Laitaan pointille. Ja pointti perseelle. No mikä? Okei. Nyt oli vahinko. Ja Kutserovi. Hei, haluatko sä lähteä, hä? Haluatko sä lähteä? Et varmasti uskalla. Nuori Kovalchukki. Tulepako nuori Kovalchuk veke sieltä? Sinun pelisi on pelattu ja pääset pesulle. Tää jatkuttiin champagnella. Loistavaa. Onko se nyt hyvin näkökulmia pelissä liittyen eiliseen videoon? Oli tosi paljon, siis kiitos paljon kommentteja. Siis ihan törkeä määrä tuli kommentteja. Totta kai toi on vähän semmonen juttu, kun sä kysyt sun omaan peliin vaikka IRL:s vinkkejä maalivahtiin. Ei saa liikaa sekoittaa sitä omaa tekemistä, että kohta ei saa mitään kiinni. Mutta on paljon semmosia pieniä juttuja, mihin pitää kiinnittää huomioon. McDonald, ota siitä! Annetaanko lisää? Ja nyt pitää fokus. Mutta saada kuntopisteet sen 80, niin rooli nousee. Mutta miten se ei... Hei! Maali edusta nyt! Tässä mun edessä tuut tänne juhlimaan! Haluutko lähteä? Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaan niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mun kanssa. Meillä on kyllä ukkoi maali ees. Alex Tukilla ei pysy Björkstrand kiinni. Bayramkin kattelee ja... Mitä helvettiä? Ai. Luukkonen siellä. No läheltä tulee kuti, mutta tää numero laitetaan ylös. Björkstrand tulee siis suoraan Luukkosen naamalle tuulettaa tätä maalia. Tätä ei katota. Tämmöstä perseilyä ei katota. Tage Thompson, laitas, nyt on iso peli. Mä heitän syvää. Ja sinne rumpuun nyt. Onks Björkstrand kentällä? Ei oo. Braden point on. Ja Kutserov. Kyllä Kutserov on merkattu tänään. Kutserov ei ole pelikunnassa moneen viikkoon tämän pelin jälkeen. Kaikki paikat kipeänä. Tukki. Ja Tammenpää. Nouseeko? Aika pitkällä potkulla. Laita Tukki tohon. Mitä ei syötä? Hei. Tukki, me oltais 100/100 alueella, kun sä laittaisit mulle tossa Kutserovi. Ja kyllä mä käyn vetää Kutserovi. Pointti. Börssi. Nyt vaan eteen. Hyvä. Mä en laita sukkerille se kusiton viimeksi. Ei saakeli, nyt on kiire. Tampa tulee kovaa. Siellä on Cooperi sanonut, että Tammenpää paina. Tammenpää syötä ajoissa. Sukker. Homssa. Jätä tänne näin. Noniin. Mä lähden ihan uudestaan nyt. Ja pikku lätty siihen. Sukker. Otetaan vaihto. Mä halusin vähän varmemmin alueella. Kato! Aika hyvä one-timer lähti sieltä. Takia olisi muutenkin menettänyt siinä viivan jälkeen, niin piti vähän kysellä. Kaveri ajelee jokaisen top 10 pelaajan. Totta kai. Pelaan itse samaa 3. divaria kuin sä. Mennään mä heitän tota. Luetan kohta loppu. Vau. Ja Tage Thompson. Ja Tage. Heitin sun kysymyksen meidän valkoisessa ekasta pelistä. Onko tää oikeesti tätä 3. divarikiekkoa, että hyvät pääsee omiin jaloin kävelee pois? Vastaus on joo. Joo, kyllä siellä Mitä hetkinen Vasilevski? Nyt imuttaa. Oh my god. No sehän tossa divarikiekossa vähän niinku on, että siellä on paljon pelaajia, jotka ei ehkä niinku... Tai niinku ottaa laji vielä niinku tosissaan, mutta ei oo ehkä semmoista tiettyä...
En mä tiedä. Tuntuu, että jengi ei ehkä osaa varoa siellä samalla lailla. Tietenkin riippuu niin paljon joukkueesta pelaajasta. Ja... Sama nyt on tietenkin ammattilaistasolla, mutta... Kyllä. Rahantuloa ei voi Sukker. estää. Bayram. Eki ristikkomerkki 1 striimaaja Oli päin. Suomessa. Onko number one streamer Suomessa? Kamo! Iso kiitos, hei. Tuukka Lehtonen, iso kiitos 2,50 € ja Vasi. Kiitos kanssa. Kiltit kommentista. No Viiksillä jätkä muuten muistuttaa etäisesti Juuse Sarosta. Mitä? Hetkinen. Onko Juuse? Oispa juttu hyvä kuin Juuse. Oh my god. 13 minuuttia kellossa. 3, 2, johto. Annas tohon noin. Nick Paul! Ja Kurde. Ei, nyt ei saa toista plus miinusta tulla. Mun pitää tehdä niitä tehoja, koska kuntopisteet pitäisi olla 80. Tässä on se vitsi, kun coach laittaa mulle jotain ihan tyhmiä tavoitteita, kun niitäkin pitäisi saada yrittää saada läpi, mut sit samaan aikaan pitäisi itse yrittää saada tehoja. Myös se Radish. Back ja täyspaine päällä Buffalolla, tai Tampalla, mutta ei haittaa. Mä nostan laidasta. Alex Tukille. Vasi voi kokeilla nyt. Vasi on heikolla jalalla. Se on nähty. Vasi antoi meille tuon äskeisen maali. Sukker. 1v1. Kurde. Tää jää Luukkaselle. Tää on ihan Mario. Otas tohon. Mä oon ihan hapoilla. Ei mitään. Lähetään nostaa. Vaiko hapoille? Lähetään nostaa. Harvoin pääsee Take Thompsonin kanssa tulee. Testataan Vasin räpylä. On se. Kuitenkin pari kertaa voittanut Stanley. Kato! Haluuks Vasi lähteä? Kerropa mulle, että teetkö sä tän vaan kostaakses mulle? Tykkääkö Oona sun viiksistä? No ei todellakaan tykkää. Ilman Oonaa niin mulla varmaan olisi viikset vähän useampikin. Mä oon saanut aina luvan Movemberin kasvattaa, mutta muuten tulee kyllä heti runtuun. Ja no, ja sit mennä. Ja lainasta. Onko tohon noin? Pikku yhdellä kädellä. Ja spinari. Hetkinen. Goal of the year. Ja McDonald. Me tarvitaan 2 äijää sinne tuelle. Kiiki. Nyt Bayram päälle, hei. Meillä on hyvä just näin. Pelataan aggressiivisesti, vaikka johdetaan maalilla. Ei anneta vihulle mitään. Ja syvään tulee. Tää pitää purkaa nyt tää Bayram. Mä oon maalin takaa tuolla, jos tarvii. Just näin. Hienosti. Ja mä osaan purkaa tän Bayram. Mä heitän sen lätun Laffertille. Ja Laffert hyvän näköisesti haki sen toiseen alle. Mutta mitä sieltä? Siellä menetään kiekko. Totta kai siellä menetään kiekko. Finley. Oh. Ups. Bayrami, älä menetä siihen. Mitä ja iso seteliä samaan aikaan Lukkasen pöksit vuot. Mitä? Isoa seteliä. Anteeks Late. 40. Äijä tulee kyllä vaan niinku striimistä toiseen vielä isommalla setelillä. Mitä helvettiä. Late voi. Kiitos 40 €. Oh my god. Nyt hei Buffalo Latelle, nyt pitää voittaa tää peli hei. Ei voi tulla 40 donata ja häviä heti sen jälkeen. Iso kiitos Late, terve. Ja Kavo! Alex Tuk, on hieno. Huhhuh. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Vähän niitä. Mulla on -2. Kahden maalin aikana ollut jäällä tässä pelissä, kun omissoin ja silti johdetaan. Tää tohon Tukille. Oh my god. Latelle pitäisi tehdä joku Hall of Fame jo. Rupee olla semmosia numeroita yhteensä Latel lahjoitettu, että... Pitää melkein laskea Hyvä alku, paljon. niin anna kasvaa Hulk Hogan tyyliin. Hyvä alku, niin anna kasvaa Hulk Hogan tyyliin. Mut ongelma on, kun mulla ei kasva tuuheita. Mulla kasvaa semmoista risuaitaa. Se ei oo, mä en niinku itekään oikein dikkaa siitä. Ja siihen tuuheuteen ei voikaan oikein vaikuttaa, että se tulee vähän niinku geeneistä. Ehkä siinä on jotain partaöljyä tai jotain, mitä vois käyttää, mut joo, 6 minuuttia aikaa. Fokus pois partaöljystä ja fokus tähän matsi. Bayrami. Point. Joo. Oi että kun pointti leviää. Hei, mut nyt mun pitää... Mulla fokus on ollut ihan väärin asioita tässä pelissä. Jotenkin niinku säntäily ympäri kenttää. Vähän niinku meidän skidi ei pysty keskittymään yhtään siellä samaan aikaan. Noniin. Sit mennään. Paljon sulla oli torjuntaprosentti viime pelissä? No viime peliä te ette ole nähnytkään.
Tuutte näkee sitä parin viikon päästä. Mä voin sanoa, että mulla on yhteensä 3 peliin, niin oliko se joku 91? Se on ihan jees, mutta sit päästetteen maalien keskiarvo on vähän korkeampi. Enää kyllä sitä, että vetoikin on tullut per peli jonkun verran. Otetaan tosta noin. Tosta noin. Hai Vasille, se oli aika auki toi kilpi alas, mutta tällä kertaa Vasi otti. Ja toki. Brent Burns. Nick Paul. Mulla on keskusta. Mulla on keskusta ja Nick Paul tulee ja leviää. Ai että. Jotenkin mä oon ihan haipees tänään. Sit mennään Tage Thompsonille. Sitten tänään on hyvä päivä. Tänään Buffalo sarja kärkeä. Tammenpää dominoi. Ja no. Ja lisää. McLeodi. Numero 69. Ei pääse yhtään mihinkään. Toi kyllä laiton numero. Byram. Ja Tammenpää on maali johossa, mut silti nostaa hyökkäyksen kärken. Tää on ollut kyllä ihan... Tää on ollut yksi eniten hurmihipelejä koko kaudella. Mä oon ollut ihan ympäri kenttää täällä. Minkä kokoinen oot? Mä oon Mä oon 188. Noniin, 3 minuuttia kellas. Ja vielä saa vaiho. Loistava. Noniin, come on. Nyt pitää katsoa, että Buffalo ei tasoita tätä. Nyt pitää näyttää coachille, että me pystytään puolustavaan rooliin. Tai kyllä coachi tietää jo aina taklauksessa herranjestus. Jörgstän alueelle. Mulla on keskusta. Ja mä otan ilmasta tätä. Mä otan ilmasta ja tyhjä maali odottaa. Pitäähän tää naulaa nyt. Ja sieltä. Mikä katko? 20. maali Tammenpää tulokas kaudella. Bazooka soimaa. Ihan haipeessa. Suoraan Floridasta back to back. Back to back peleistä. Voitto ja maali vielä Tammenpäälle. No onpa vaikea peli. Bravo. Ai mikä kokonaisuus? Ei vitsi. On mäkin kyllä toope välillä. No mut hei, mä oon 79 kokonaisuus. Noniin, sit mennä. Ja laita. Onko uusi tyhjä maali? Kato, voiks farmaa pisteitä? Hei nyt mä farmaan pisteitä, mä saan sen Mä saan sen 100. Nyt. Tohon noin. Yes! Ei! Ei voi olla totta! Ei! Vitsi kun mä olisin saanut toisen maalin farmattua tosta noin, niin olis... En saanut kuntopisteet 80, ne pysyy tossa 73. Ei perkelee. Ehkä toisella maalin olisi voinut nousta. No. Mut hei, tää on nyt ihan farssi, että... Miten mun kuntopisteet ei oo 80, kun mä oon viimeiseen 8 peliin tehnyt 7 pistettä. Maaleja ihan sikana, taklauksia dominoon. Tossa oli tiiäksä, kun mä tuun tuon tyhjään maaliin. Mä oon niin monta kertaa rystyt vetänyt ohi, että nyt mä en viittin. Tässä sitä ollaan. Yli 2/3 kaudesta jo pelattu. Kyllä, playoffit lähenee. Olemme tyytyväisiä siihen, missä olemme. Olette nyt erittäin hyvää työtä, joten aion pitää sitä nykyisessä paikassa kokoonpanossa. Coachi, milloin mä pääsen sinne ykköspariin Rasmus Dahlinin kanssa? Sitähän tässä odotetaan. Pystyykö mä vähän niinku kettuilemaan sulle? Kiitos luottamuksesta minua kohtaan. No mä jatkan hyviä suorituksia antamista. Ei tossa oikein ollut muuta. En saanut muka 80 kuntopistettä. Siis farssi. Tämä on farssi. No. Se tavoite olisi ollut, tai palkinto olisi ollut, että mä olisin päässyt 2 ylivoimaan. Mutta vähän muutenkin pelaan 2 ylivoimaa. Tulokas tarttuu toimeen. Tammenpää tekee 20. maali. On se iloinen. Kattokaa nyt miestä. On kiva elää aamulla ja näyttää tuolta. Yes. Ja onko Sabres Atlantin divisioonan kärjessä? Come on. Kattokaa nyt. Atlantin divari, Buffalo Sabres. 69 pistet ja muut jää. Miten se koko NHL? Me ollaan 6. Oikeasti me ollaan 4 pistet enää koko NHL:n kärjestä. Me ollaan sarjakärjessä tämän jakson loputtua. Se on erittäin mahdollista. Ainakin hyvissä asemissa ollaan. Loistavaa. Hei, muuten. Nyt kun katsotaan, niin... Siis itähän on 1,000,000 kertaa parempi kuin länsi tänä vuonna. Top 6 jengit on kaikki idästä. Winnipeg on ainoa jengi lännestä. Devils itä, Capitals itä, Islanders itä, Carolina itä ja Winnipeg on länsi. Kyllä on aika itäpainotteista.
Alright, voidaan pelata tätä Pens-peliä, niin voidaan sitten mennä katsoa vähän noita omia tehoja. Mullahan on nyt 40 pistettä täynnä, vasemmasta yläkulmasta näette 46 peliä, 20 plus 20. Vakuuttavaa tekemistä. Coachi haluaa jutella. Mitä coachi tällä kertaa? Getting laid into the season. Arvioinnit eivät lopu koskaan, joten kerron vain, että muutaman seuraavan ottelun aikana aion arvioida sinua erittäin tarkasti. Noniin, onks mikä taas? Taas tää siis tää antaa aina mulle... Mikä... EA Sports. Mikä tää BA Pro on tänä vuonna? Miksi mä oon saanut saman haasteen joku 3 kertaa? Olisiko joku eri haaste välillä kuin tää kakkosylivoima? Ei mitään järkeä. Kyllä mä nyt 2 maalia teen. Paljon mulla on aikaa? Onks mulla taas se sama 8? Sitten tää on aina sama 8 peliä aikaa vakuuttaa coachi. Ei mua edes kiinnosta nää coachin tavoitteet enää. Mä oon ollut playoffeja, mä oon ollut Buffalossa Stanley Cupilla. Ollaan ihan haipeissa. Pittsburgh Penguins vastas. Siellä on muuten taas Florida ja Tampa tulos. Ei mitään, simuloidaan seuraavaan otteluun. Eikö niin, no mehän ollaan tässä. Kyllä tuossa nuorukaisessa näyttää ihan siltä, että vartti vaille eläkkeelle. Ei, Marner-paidasta tullut info. Marner-paita tulee ensimmäisellä viikolla joulukuuta. Otetaan tuohon 3 alkuun. Tohon noin. Ja 3 yhteen. Mutta ette te näe Marner-paitaa ennen kuin 25 000 tilaajaa täynnä. Saakeli. Sehän se goali on. 25 000. Jos ette tiennyt. Jos ette ole tilannut kanavaa. 50% mun kanavan katsojista ei ole tilannut kanavaa. Silloin kun on 25 000 tilaajaa täynnä, mä pelaan 25 tuntia putkeen livessä NRiä. Okei, keksitään kaikkea kivaa siihen. Mitch Marnerin pelipaita, Vegas pelipaita päällä, koska mä hävisin vähän liikaa huttotteluita jossain vaiheessa. Noniin. En tiedä saadaanko tämän vuoden aikana vielä. Hei, jos ihan super niinku pusku saadaan tähän, niin se on ihan mahdollista. Crosby. Vajaa 2 tonnia tarvitaan. Ja Malkin. Mitä Malkin yrittää antaa vastataklausta? No joo, Gino, mä syltin. Malkin on... Ei vitsi. Täytyy kyllä sanoa, että Malkin on ihan nuoresta pitäen niin ollut aina yksi mun lemppareita. Jotenkin aina syttynyt Malkinin pelitavalleen. Semmoselle tietylle kettumaisuudelle, mikä siellä on siellä jäällä. Tukki. Antas tohon noin. Hyvä on. Hieno. Ja tohon. Onko Charry? Yritin hakea räpylä. Toi rupeaa vähän olemaan mun trademarkki, että mä nousen tohon keskelle ja vedän tonne räpylälle. Mut eikö se oo enemmän sitä kämppeliä vastaan kuin Soap? Mä oon samaan ajatellut 3 maalia samalla kudilla. Joo, 3-1 johto. Otas tohon noin. McLeod ampuu. Otas vaihto tähän näin. Saat uuden haasteen, kun läpäiset tän haasteen. Ei saakeli. Eikä sitä on tullut paljon aggressiivisempi tämän Biapron takia, onko? Ei, mut sitä se teettää, kun vetää ukkoi levyksiä. Ei tää voi olla niin vaikeeta. Brody. Novakki. Miten muuten Penssikin oli aika korkealla sarjataulukossa? Miten voi olla? En mä saanut GM tammenpäänä Penssiä ekoilla kausilla. Lento. Benson. Norris. Haastaa keskellä. Tammenpää paikalla. Heitäs pakki. Otetaan tommonen easy. Norriksen kautta. Norris. Ja vähän, kun tätä mä oon puhunut näistä meidän hyökkäistä, niinku... Ei osunut perseellä. Ei noi ei oikein vakuuta. Ne ei osaa pelaa aikaa. Meillä on tommosia perusjynssäreitä tämmösiä. No katon nyt. Just tämmösiä siis. Ei osaa pelaa aikaa itellä. Tämmösiä kolmoskentän äijiä niinku jengi täynnä. Pari äijää, jotka pystyy tekemään sen 20 kaappia. Mut meillä ei ole semmoista taraa. Tage Thompson on meidän stara, mutta se tarvii tutkapari. Ei Alex Tuck on mikään niinku... semmonen tutkapari, joka voi pelitellä. Tää nyt on vähän huonoa peliä kyllä. Brian Rust. Rust laidasta. Mulla on keskusta. Mulla on midi. Heitää tonne Taylor Hallille ja mennään ite vaihtoon. On tää nyt kustantaa koko Marnerin paidan. Niin oot, Late. Kiitos Latelle Mitch Marnerin pelipainosta. Paljon se Marnerin paita maksoi? Se oli joku 180 ja Tiedätkö sä mikä siinä on? Paskaa. Siis kulut toimittaa tuote Amerikasta, niin ne tullit tai ne kulut on niinku jotain hunttia. Se on ihan sairasta.
Mä vähän vielä kattelin Alekoodia ja sitten mä otin Toronton lätsäsen messiin, niin mä sain se oli 260 € Marnerin pelipaita ja Toronton hattu. Ja ilman niinku toimitusta se olisi ollut joku 170 €. Siis se on kyllä niinku kallista. Noita ei kannata ostaa, ihan vinkkinä. Monet kysyy aina, että mistä kannattaa ostaa NHL-paita. Älkää, ei niitä aitoja NHL-paitoja saa kuin sieltä niinku Jenkeistä. Tai se NHL Shop International, niin sieltä saa niitä fanipaitoja. Kyllä niitäkin voi ostaa, mutta se valikoima on niinku paljon huonompi. Siellä ei ole kyllä toimituskuluja, mutta ne hinnatkin on kalliimpia. Eli itse asiassa kun mä katsoin Marnerin paitaa vaikka niinku Euroopan NHL Shopista, niin se olisi itessä ollut joku 250. Niin mä saan sen käytännössä samaa hintaa, ellei jopa halvemmalla Pohjois-Amerikasta jollain Alekoodilla, vaikka se toimitus onkin niin kallis, koska eurooppalaisille myydään niitä tuotteet kalliimmalla, koska on vähemmän niinku kysyntää. Tai niinku ei niitä saa mistään. Mut joo, aina kun mä oon tilannut tuolta noin Kuulogi.com-sivulta tai NHL Shopista tai NHL Shopista mä oon tilannut, niin mä vedän aina jotain Alekoodia. Sit se ei tunnu niin pahalta se hinta siinä. Tai se toimituskulu, jos sä saat siitä alekupongista jotain. Tykkääkö Eki oravista? Ei oravissa mitään. Nämähän on ihan chilleen lentää siellä puusta puuhun. Ne on kyllä liito-oravia, mutta oravat on ihan jees. Joo, kyllä mä sanon, hei. Mä sanon, 25 striimi, mä pidän sitä Marnerin paitaa koko liven päällä ja sitten me heitetään Marnerin paita giveawayhin streamin lopussa. Luuleeko sä, että mä oon pitämässä sen Marnerin paidan? En todellakaan oo. Noniin, sit mennään. Aika nätti. No, en mä pääsit siihen. No joo, oli nyt vähän huono. Otetaan tohon noin. Vaihto. Tää on ollut vähän huono peli. Mennyt höpötellessä, mutta 10 jälleen me johdetaan 2. Ei joukkoja nyt oikein vaadi multa enemmän. Nätit viikset, eikö se ookin? Kyllä ne kuulee. Mä en nyt ikinä puhu mun kanavalla politiikasta, mutta se Trump ei kyllä vaikuta siihen, että ne kuljetukset on niin kalliit. Ne on kyllä ihan silloin ennenkin kun mä oon ostanut, niin ne on kyllä aina ne kuljetukset ollut törkeän kalliita. Jenkeistä vaan maksaa tavaran postitus aika paljon. Noniin. Kahdeksan minuuttia. Pittsburgh on päässyt maalin päähän. Graves. Rockel. Pingvis on kyllä vähän ollut parempi tässä erässä. Ja mäkään en oo... Ne on pimentänyt mut ihan täysin. Nyt pitää Tammenpääkin nostaa esiin. Nouseeko keskelle one-timerilla? Aika kivan näköisesti, mut... Jarry torjuu Quinni. Nyt mä nostan riski. Tohon noin. Nyt on mun paikka. Siellä se oli se räpylä, mut... Jarry on scoutan. Ja Crosby. Ei, Crosby tekee aina näistä läpäreistä. Syöttää vielä! Fix. NHL26 fiksumpi AI. Historian paras jääkiekkoilija syöttää vapaasta läpeä jostain. Seuraatko Eki mäkihyppyä? Nuorempaa mä tykkäsin ihan sikana mäkihyppystä. Oli Harri Ollit ja oli Janne Ahoset ja en enää. Mäkihyppyä vois seurata, jos siellä olisi joku suomalainen. Mä en ole 10 vuotta tiennyt, mitä siellä tapahtuu, mutta Junnun katsottiin jo Fajan. Ei vitsi malkkiin. Hyvä. No niin, 5 minuuttia kellossa. Tullaan laidasta. Nyt mä nostan itä. Ja Crosby. Crosby oli liian pieni tohon noin, että sais mut kiekon pois. Edelleen, mä oon jotenkin rakastunut tohon räpylävetoon. Mä oon jotenkin viljellyt ihan sikan viime aikoina. Tukki luulee olevansa joku Superman, mutta ei se oo. Onkin seteli. 4.30. Okei, mä tarvin vaihon tähän, mä oon ihan hapoin, niin nyt mä otan varman purun tuolta Tukille, just näin. Loistava avaus ja sit päästä näin. 4 minuuttia kellossa. Saadaan varmaan 1 vaihto. Pitää toivoa, että penssejä nyt taas, 2.30 kellossa. Kamo. Nyt vaan kunnian loppuun tää.
Näin, mun pelin viimeinen vaihto. Sukkeri, aika hyvän näköistä. Pääseks, en mä viitti ottanut riski. Mä olisin kyllä voinut iskeä tohon vasta. Jesse Ylön. Käynyt sama kiekkokoulu kuin minä. Come on, Epsi 99 baby. Otas tohon noin. Raket Homsa. Hukki. Ja Ylön. Käydään vetää Ylön. Mä säästän nyt sen verran energiaa, että mä pystyn coachin antaa mulle tän loppupelin loppuperin jää aika. Mä haluun varmistaa tän voiton nyt. Mä en anna tätä muiden ketjujen vastuulle. Kuinka, tiedätkö et sä voi luottaa Rasmus Dahlin ja kumppaneihin niinku nollaa tätä peliä loppuun. Mut kyllä sä voit luottaa Tammenpäähän ja Bayramiin. McRoarty. Hyvä on ja alakerras olla. Minuutti 50 kellossa. Raket Thompson. Sukker. Ja Sukker. On kiire. Nyt on kiire. No. Hyvä on Tuk. Iso koppi. Noin, minuutti 30. Meillä on kaikki. Meillä on homma hallus. Nyt oli Bayram vähän ätäne, hei. Voitetaan nää irtokiekot. Ja Bayram. Mä voisin nostaa tästä kestä. Bayram, laitas vaan. Vitsi kun sä jotenkin sekoilet nyt. Thompson. Nyt mä nousen mukaan. Nyt on 3-2. Nyt on 3-2. Mä nousen täältä näin laidasta. Hieno. Ja Tokiksella. Mitä se kaatuu sinne? Miksei voi pysyä vaan pystyssä minuutti jäljellä. Mulla on 1,5 minuutin vaihto alla, mutta mä oon silti vihreillä. Hyvä Luukkonen, hyvä koppi. Ei! Ui vitsi, nyt oli huono pyyntö. Vai? Huhhuh. Melkein kostautui ylimielisen bensan. Oi, nyt meni väärä. Pitää laittaa vaan vähän musiikkia. 49 sekuntia. Pittsburgh, ilman maalivahtia. McRoarty, ei pääse. Ja Tammenpää. Farmaako maaleja? Farmaako tyhjiä maaleja? Ja täältä, nyt tää on ihan varma. Tää on ihan varma pönttö. Antakaa tohon noin ja hierotaan sieltä lattiasta. Huhhuh. Is it time? Is it time? 21 maalia on tällä kaudella. Mikä on eniten maaleja, mitä pakki on tehnyt NHL-historiassa runkosarjassa? Mä oon ihan tosissani. Mulla on niinku oikeesti, mä en usko, että se kauhean niinku... Se niinku ihan sairas määrä on sillä. Olisiko se joku 30 jotain? Onks pakki tehnyt ikin yli 40 maalia NRissä? En mä tiedä. Joo, ei oo Marner mun lempipelaaja kyllä. Come on. Kyllä mä sit Torontosta dikkasin, täytyy sanoa. Kyllä kaikista Toronton tähtipelaajista mä dikkasin, mutta se on aina ollut Tavareksenkaan vähän niinku se, ehkä se vähiten suosittu. Matthews 1 ja Nylander tulee hyvänä 1B:nä siinä. Come on! Mike Green 31 maalia. Paul Coffey 40... Okei. Eli Paul Coffey 48 maalia on NHL-ennätys. No siihen me ei kyllä ehkä pystytä. Ellei me nyt jotain ihan älytöntä formia saada tähän näin. Siis Kahvi on vetänyt 48 maalia. Aivan sairasta. Mutta hei, voitosta voittoon ja sarjakärki oikeasti lähenee. Pitäisikö ottaa hei, yksi peli vielä tähän näin. Meillä on New Jersey Devils vastassa. Ja Devilshän oli sarjakärki tässä just vähän aikaa sitten kun tsekattiin. Eli jos me voitetaan tää peli, niin mehän voidaan johtaa koko NHL jopa. Kattokaa, Devils johtaa, no ei me päästä ihan kärkeen, mutta me päästään siellä tuntumaan. Niillä on 2 pistettä meitä enemmän tällä hetkellä, 4 pistettä enemmän tällä hetkellä, saman verran pelejä. Me noustaan 2 pisteen päähän, kun me voitetaan tää peli. Se olisi törkeen iso. Katsotaan pistepörssiä. Me ollaan joukkueen pistepörssissä 4. Hyvin ollaan tulokkaaksi tehty pisteet, tosi hyvin. Me ollaan itse asiassa meidän maalipörssissäkin jaetulla kärkesijalle. Mä oon maalintekijä. Sitten plus-miinuksessa johdetaan Buffalossa. Rangaistusminuuttia me johon varmaan tässäkin. Mä johon joka tilastossa. Laukauksissakin mä oon 5. Katsotaan. Ja mä saan vieläkin ton 15, vaan 15 minuuttia jääaikaa per ottelu. Onneksi se on vähän noussut viime aikoina, mutta coach voisi kyllä vähän antaa vastuuta. Sitten mennään katsoa vielä koko NHL. Mä haluan nähdä, mitä mä niin kuin muihin, varsinkin pakkeihin verrattuna, niin miltä mun tilastot näyttää. Ovechkin 67, Matthews 76. Matthewsilla on jo 55 kaappia, terve. Olisipa Matthews IRL on tikissä. Täällä on vähän loukista tällä hetkellä. Otetaan sitten katsotaan puolustajat. Miltä puolustajilla näyttää? Siis Josh Morris pelaa ihan älytöntä kautta, 59 pistettä. Mä oon Morrisista 18 pisteen päässä. Mutta jos mietitään Norris-kisaa, mulla on 9 peliä vähemmän. Mulla on maaleja 9 enemmän. Ja mun pitäisi johtaa NHL-taklauksissa, eikö niin? Joo, mä johan ihan ylivoimasti NHL-taklauksissa.
niin. Kyllä mä sanon, että mulla on ihan hyvä argumentti siellä Norrikseen. Mutta ei nyt mennä asioiden edellä. Pitää pelaa hyvä loppukausi. Lopetetaan tää jakso New Jersey Devilsia vastaan, joka johtaa koko NHL:ää tällä hetkellä. Herra jestas on iso matsi. Kuin Austonin season on lähtenyt omasta mielestä. Siis ihan perus ok, mutta eihän se tulosta ole tehnyt silleen, mitä siltä niinku voisi odottaa. Mutta perus ok. Nythän jengi ei pärjää, kun se on ollut sivussa. Alright, mulla on 10 energiapistet. Hetkinen, mähän saan käytettyä tota ihan sikana. Käytetään vähän piirrepistet, mä saan äijää kehitettyä näin. Sitten, mä annan nyt Joholle. Ehkä jos mä annan kato, mä rupeen vähän mä rupeen kehu coachina. Coachi, sä oot niin fiksu, sä laitat aina niin hyviä kuviot sinne, niin laittaa meitä enemmän jäälle. Brändi nousee. Just näin. Ja sitten simuloidaan ottelu. Voisit joskus pitää vähän pidemmän Biopro-streamin. Joo, nää on lähtökohtaisesti näitä tunnin. 25 H-lives. Mä ajattelin pitää siinä ihan spoilereita nyt sit, kun tulee 25 H-live. Silloin kun tulee se spessu. Ja me johetaan sarja kärkeä 3-1. Me ollaan niin tikissä. Niin siinä mä ajattelin tehdä ihan sen 25 liven ajaksi. Niin oman Biopron, siis vaan siihen striimiin. Oman franchisein vaan siihen striimiin TMS. Sitten tulee hauskaa settiä. Noni, hei, come on! Atlanta Thrashers oli ihan jees. Noni. Aika mielenkiintoista jopa, että Devils johtaa. No onhan siellä paperilla niinku hyvä jengi. Tosi hyvin luisteleva jengi hyökkäyspäähän. On Hyyssiä, Brättiä, paljon taitoa. Mutta aika pieni hyökkäys ja Raitteja ei oo. Raitteja ei oo hyökkäyspäässä. Pakistokin ihan ok, siellä on Hamiltonia ja Nemekkiä ja Siegenthaaleria ja ketä siellä on Markström maalissa. Se on paperilla kyllä ihan hyvä nippu. Tammenpää 2K25 versio Stanley Cuphan nousi silloin Devilsia vasta Stanley Cup finaaleissa. Ja Norris, kato! Mitä ihmettä? Ihan älytön häkki! Huhhuh! Josh Norris paini kuin Lando Norris konsana DRS auki tossa keskeltä ja aika nätti kämmerrysty kämme ja kiekko on uunissa. Ja mä sain syöttöpisteen tohon vielä. Upeeta. On. Hyvä jätkä! Onko se striimistä viikonloppuna? No joo, se pakko olla. Eihän itellä käynyt tuo aikaa arkena sitä vetää. Benson. Hamilton. 25 000 tilaa täyteen, niin eikä se sit. Mä luulen, että se menee joka tapauksessa tammikuulle, mutta tulee ole huikea. Siegenthaler. Tästä tohon noin. Ja. Laidasta. Mä vedän tohon etusen. Ei! Benson. Hyvä on ja on Devils. On Devils. Ihan siis helisemässä. Eikö niin? No niin! Kaikilla parhaat streamit Suomi-tubesta. Come on! Iso kiitos. No niin! Nyt on 23.1. Jep. Lähellä olla. Norris. Byron. Otas tohon noin! Kuulet sä kun Markström räpylä vähän. Ei kestä tommosia ei kestä Markströmin hanski montaa tommosta lämäriä, se menee läpi kohta. Annas Norris tähän näin. Mä vähän niinku rakastuin Norris suhun äsken. Se on melkoinen haasto keskeltä ja aika kiva viimeistelykin vielä. Tuosta Norris. Mut siis mehän ollaan NHL:n kuumin joukkue tällä hetkellä. Siis se on ihan käsittämätöntä, miten niinku noin viimeiset 20-30 peliä, niin missä vireessä meidän Buffalo on ollut. Kuka olisi uskonut tämmöseen? Fish. Nyt mä tuun antaa. Mä jotenkin näen, että me riistetään tää just näin. Ja Norris. Tekeekö vieläkin? Katso maalin taakse. Nyt mä en kyllä ihan tätä visioa nähnyt. Olisiko räpylällä? Ei, nyt mä feikkaan sen räpylä. Joo, piti feikkaa se. Maalille vaan. On liian monta kertaa vetänyt se. Vastustajat rupeaa jo vähän oppia. Pitää tehdä vähän muutakin välillä. Meyer. Byron. Jätä omista. Okei, nyt tehdään. Nyt Pesonen Granlund 2011 M-finaali. Ei vitsi missään. Olisin vetänyt ränniä, joku olisi ollut siellä ekan. Norris, jätä vaan. Jääno syöttö. Olisiko räpylälle? Ei, kun feikki taas. Nyt on 2 äijää päällä.
No miten se tulee sieltä? Mikä koppi? Ja lisää vaan. Lisää vaan. Isoja koppeja Markströmiltä. Hyvin oltiin kyllä hajuilla. Palattiin. Ja no. Maier. Heitä. Noniin. Okei, me tarvitaan vaihtomaan ihan hapoa. Mä oon ollut aivan tulessa sarjakärkeä vasta. Ollaan siellä. Me ansataan olla se sarjakärjessä kohta. Ja McLeodille. Hieno vaihto. Tiejyrä leikkii balleriin. Kuuluu tähän pelikirjaan. Ja mä oon sanonut, me ollaan Timo Jutila, Cale Makari, Bobby Orri ja Scott Stevens ja Zedno Chara, tämmönen miksi. Hei! Jumo. Tuu tänne yhtään vetelee meidän äijää. Jos joku ei miellytä, niin pääsee mukaan tuohon kehään, niin mä lätkin turpaan niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Paljon hyviä lefteitä. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mukaan. Bayram. Laidasta. Onko Luke Hughes? Et toi yhtä hyvä kuin Broides. Kato, hän mentyy ihan täysin, kun sillä vähän huutelee. Lämärifeikki. No! Ja Hughes menee ihan täysin. No miten? Mä teen ihan mitä haluun täällä kentällä. Kohta on pakko olla maalissa. Mä heitän läty tohon keskelle. Aika kivasti. Ja Norrikselle. Uusi tutkapari. Jussi. Palatille. Ja palat. Ei, et oo tulos sieltä. Et oo ikimaailmasta tulos sieltä. Laidasta. Ja Luke Hughes. Et oo yhtä hyvä kuin Broidis. Kaveri on ihan seisovilla. Ja vieläkin. Mitä täällä tapahtuu oikeesti? Haluatko sä lähteä Hughes? Hei! Tuomari, et sä nähnyt tota? Miten tää voi olla? Tää vaihto tähän näin. Miten tosta ei tullut mitään? Huhhuh. Tuomari, missä sä oot? Katsotaan täältä näin. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? No. Mikä päivän 25 on streami? Tarvitaan 2500 tilaajaa täyteen, niin sit voi miettiä sitä. Kakku tämmönen... Herra jestas! Oh my god. On sun suurin fani ja oisko seuraava Biproveskana? Hentonen 30. Ihan helvetin iso kiitos. Kiitos. Siis seppojen määrä, isojen seteleiden määrä on ollut ihan sairas tänään. Herra jestas. On kyllä ihan tykkilive muutenkin. Hentonen, mä just ajattelin, se Veskari Biapro ei ehkä semmonen, mitä mä haluun pitkällä aikajanalla tehdä, mutta tää 25H live, kun mä juttelin siitä, että mä haluun tehdä siihen erillisen Biapro. Hei! Mitä Markström? Oi. Mitä? Tulepako nuori Kovatsuk veke sieltä? Sinun pelisi on pelattu ja pääset pesulle. Oliko 30 €? Ai niin, totta kai meidän pitää laittaa velas nyt. Missä täällä on? 30 €. Mun on pakko laittaa hei tohon, aina kun joku laittaa 30. Niin mä saisin ton custom alertiksi siihen. Niin, sori. 25 on livessä, niin siinä tulee se oma Biapro, niin siinä mä ajattelin tehdä veskari. Niin moni on kysynyt sitä, niin se voisi olla semmonen yhden streamin juttu. Siinä on kärkeä vetää kokonaisen kauden. Kauden silleen nopeasti. No niin! McLeod. Haali. Noseni. Nyt se äijät saa mut kyllä hyvälle fiilikselle välillä. Ei edes... No totta kai lahjoitukset saa hyvää fiilistä kanssa, mutta siis ihan vaan toi teidän tuki. Ihan sairasta ollut jotenkin. Kiva nähdä, että viihdytä jengiä. Roy Hughes, nyt pitää päästä esiin. Ja keskelle. No, miten toi menee ohi? Greenway. 6.40 kellossa. Ei ennetä enää Devilsille yhtään mitä. Kovacic. Ja mulla on tää. Näin. Ja vaihto. Ja seuraava.
Etenkin siellä Ogelis paikalta olleet faneilta. Oi. No mut hei, kun susta tykätään, niin silloin sua myös jotkut vihaa. Ja sehän kuuluu asiaan. Ja siis se on... siis näin se on. Ei sille voi mitään. Alas tuon noin. Ogelin kotifanit oli kyllä. Se on sääli, kun siinä kameraa tai mikki ei niin hyvin kuule sieltä kentän laidalta. Pitäis varmaan mikittää kentän laita erikseen, jos on enempää. Ui. Täytyy kyllä sanoa nyt sit, jos katsotte eilisen video. Siellä oli siis, pelattiin Oulun kylässä. Siellä oli semmonen 4-5 porukka. Ne oli semmosia mun ikäisiä about varmaan. Bisset kädessä huuteli koko matsi. Tammeenpää saat ihan paska. Tammeenpää menet takas pelaa pleikkariin. Sytyttää kyllä pelaamaan, täytyy sanoa. Mitä taas iso seteli? Karkkirahaa vielä. Siis mitä? Hentonen. Taas 30. Tosiaan pelaan VA Pro ja pelaan Torontos Matthewsin ja Nylanderin kaa, mut eipä siitä touhusta tuu mitään vuolaasti itkevä hymiö, mikä Torontoa vaivaa, kaikki saa tehdä ihan yksi. Siis Hentonen. Oh my god. Tässähän herkistä. No ei, siis Hentonen, iso kiitos 30. Ihan uskoa, 60 yhteensä. Ihan sairas live. Kyllä hullu. Kiitos paljon 6 €. Tosiaan pelaan Via Pro ja pelaan Torontos Matthewsin ja Nylanderin kaa, mutta eipä sit touhusta tuu mitään. No niin. Saman näköistä kuin IRL tällä kaudella. Toronto on ihan perseestä. Mitä?! Iso seteli. En mä pysty pelaamaan enää. Ja mä jään tähän seisoo. Kiitos oikeasti. Eki. 50 late. Oh my god. En mä niinku mä en... Ismo, mä en pysty puhumaan mitään. No niin! Huhhuh. Uskomatonta, kiitos. En mä pysty muut sanoa, kiitos. Ihan sairas settiä. Tästä akelle tohon. Huhhuh. No joo, tänään on näköjään palkkapäivä. Ai saakeli. Iso kiitos, hei. Noniin. Nyt mä yritän fokusata tähän, mitä täällä kentällä tapahtuu. Loistava voitto. Siis... sarjakärki tuli kaupunkiin, tai itse asiassa vieraissahan me pelattiin, ja. Tässäkin jaksossa, niin voitettiinkö jopa kaikki pelit? Oikeesti. En mä muista, me ei mun mielestä hävitty peliikään. Ja me ollaan 2 pisteen päässä sarjakärjestä. Ja Florida Panthers vasta seuraavana. Nyt on luvun keskiarvokin 96, sekin on pysynyt nyt korkealla. Tää nyt on se luku, kun me saadaan toi tavoite pidettyä tuossa 80. Kakku tämmönen iso seteli. Vie joku frendi Espoon peliin. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä oikeesti tapahtuu? Kakku tämmönen iso seteli. Mitä täällä oikeesti tapahtuu? Iso seteli. Hentonen, iso kiitos 30 ja Niko Jees, iso kiitos 30. En mä voi tähän lopettaa tätä liveä, mä menen vielä pelata Florida peliä. Oh my god. Tuntuu aika paskat lopettaa noita lahjoitusten jälkeen saman tien live. Jatketaan vielä tää Florida-matsi. 3, 4. Okei, no nyt otetaan comeback tähän Floridaan vastaan. Ihan järjetöntä.
Ai niin, tuliko? Totta. Vedään hetki. Ismo. 30 €. Ja tuliko toinen? 30 €. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Mulla on velkoja. Ei oo kauan. Ja boksista tiedetään. Tammepää, nyt tuli ylilataus. Liikaa latausta tähän Florida-peliin. Täällä on 4-0 taulussa ja... 4-0 taulussa ja paketti ihan sekaisin. Kassin kaivajalla. Iso seteli. Ei oo kellään kuin isoja seteleitä tässä livessä näköjään. Ismo. Älä jaksa! Siis oikeesti! Vaikka kun tämmönen iso seteli. Kuinka monta isoa seteliä voi löytyä? Kassin kaivaja, kiitos 10 € ja... MP Make! 30 €. Kiitos 30 €. Holy fucking shit. Milloin mä pääsen tältä boksista pois? Oi. Hei nyt oikein, ei tää oikeesti. Iso seteli. Eki. Tää lähtee tää on ihan lapasesta nyt, hei. Tää lähti jo aikoiset ihan lapasesta. Tää nyt lähtee vaan enemmän lapasesta koko aika. Siis latte! 50! Plus kaikki... Ei oo mitään. En mä tiedä. Hei siis Savolainen seteli. Savolainen iso seteli. En mä kerkee edes kiittää teitä! Siis onks me niinku jossain unessa tällä hetkellä? Mitä täällä tapahtuu? Hei siis, haloo nyt! Ei ihan oikeesti! Ihan, mitä? Oot paras ja jatkat tätä mitä teet oikeesti. Siis tää oli ihan sairasta jo niinku 10 minuuttia sitten, mut mä oon niinku ihan... Tulevaisuudessa artisti, kiitos 10. Latte, siis 50, ihan oikeesti, kiitos. Herra Jumala. Killerpuuppi. Ruuki ja puolustajärjitys 23 maalia, ne rikossa tässä erässä. No niin, mä teen sen. Kiitos 10. Ja Hentonen, hei. Pelkkää rakkautta. Kiitos 30. No niin. Rauhoitutaanko? Onko aika rauhoittua? Onks mulla joku rauhoitusjuttu täällä? En mä tiedä. Toi nyt tuli. Onko Suikkanen polkenut polkupyörää koskaan tässä rakennuksessa? Noniin. Nyt poljetaan polkupyörää sen verran, että mä vedän mitä? 23 kaappia tulokkaiden maaliennätys. Paljon mulla on nyt? 21. Me tullaan Floridaan vastaan iso. Se on se Campbell-maali, että me tiedetään, että rällä ylös menee sillä. Sturmi. Tohon noin. Heitetään tukille. Mitä pystyy pelaa? Ota siitä. Ja nyt! Kamo! Ei jumala! Miten mä oon näin hidas ja big? Ei, farssi. Totaalinen farssi. Paketti on sekaisin. Boksista kentälle ei mitään saada aika. Poveri. Otetaan vaihto tähän näin. Oh my god. Oliko meillä meneillään joku pelikin? No sitä mäkin mietin. 9 minuuttia jäljellä. Latetaan noin sitä 30 ja Hentonesta 20. Siis ihan oikeesti äijät. Siis ihan oikeesti. Ne on niin käsittämättömiä lukuja.
Ja laidasta. Tammenpää. Ja Campbell torjuu lisää vaan kuli. Ja mä otan tähän näin. Mä otan irtopalat. Täyspaine päällä vielä. Luostarinen. Mä otan vähän kärkkyä tässä näin. Alesta. Kulik. Laidasta. Nyt. Keskeltä. Ja nyt vedetään se räpylä tästä. Campbell. Ja ripari sisään. Ei saada ihan. Olisiko se ranne pitänyt vaan laittaa tosta lauhamaan? Laulamaan. Huhhuh. 7 minuuttia kellossa. Grier. Laittaa syvä. Tammenpää. Mennäs laita. Ja no niin. Ja mut vedetään ihan levyksi. Taylor Hall. McLeod. Aika kivalla haastuva tuli sieltä. Sturmy. Vaikka olisi sykemittari tällä hetkellä. Ei tätä tuolta toi. Aika kiva lätty siellä. Vedäs tähän näin. Noin. Ja sieltä one-timeri. Bairami. Ihan hapoil. Mutta meidän pakko hei tehdä hei. Me ollaan 4-0 häviöllä. Nyt tarvitaan maali tähän vaihtoon. Ei voida ottaa vaihtoa tähän näin. Ja Campbell. Kyllä mä yritän kaikkeni nyt, mut siellä on Florida. Onko Paul Maurice joholla niin laittanut ottanut merkkauksen? Rodriguez. Ammenpää. Malestin. Ampuu. Hieno kämppeillä. Tullaan alas luosta. Hyvä riisto. Noniin. Come on. Mä tiedän, että näyttää pahalta, mutta pitää uskoa, niin voi nousta. Mut Barkov. Mitä sä siis paras puolustava hyökkääjä näyttää miksi? Oliko tässä Barkov? Tuo oli 2-6. Ei tainnut olla Barkov. Tohon noin. Nyt se räpylä, mut Campbell nollaa ihan täys. Oli aika erottinen. Lähes erottissävytteinen torjunta. Hei, ihan sairasta oikeesti. Mä vieläkään tiedä, onks tää niinku oikeat elämää. Paljon tässä livessä on lahjoitettu. Siis eihän tässä ole kukaan pysynyt kärryillä. Siis joku niinku 3 hunttia. Siis oikeesti. Siis 3 hunttia. Siis tiedättekö kuinka niinku helvetisti rahaa toi on? Siis ihan niinku järjetöntä. Uhuh. 2 minuuttia kellossa. Lopetetaan tää jakso nyt tyylillä. Jos saatais häkki tähän. Ainakin. Mä tiedän, että tää peli nyt ollaan jo hävitty, mut vähän jos kaunisteltais lukemia. Saatais niitä omia pointseja. 320 siis. Joo, Nyt Viaprosta nopeasti. Niin hyvä jakso. 1 häviö vaan. Buffalo lähdee sarjan jälkeen loistavaa, mut siis ei niinku... Ihan kaikille teille niin iso kiitos ja varsinkin, katsotaan nyt vielä, Hentonen ja Lateboy. Siis noi määrät, mitä te laitoitte tänään, niin ei voi käsittää oikeesti. Rahantuloa ei voi estää! Pieni kolikko. Random, kiitos paljon kaista. Pieni kolikko. Just näin. Noniin. Tää on sun duuni, pitää sunkin tiedä. Iso kiitos. Hei! Alright, jakso loppuu tähän ihan käsittämätön, ihan siis oikeesti. Kaikin puolinen käsittämätön jakso. Miten mun luvun keskiarvo putosi 64? Mulla oli viime pelissä 0 toi kuntopisteet, joo. Vaisu Tammenpää. No ei mitään, oli paketti vähän sekaisin, niin kuuluu asia. Mut hei, huomenna kokeillaan uutta formaattia. Tosiaan niin kuin tiedätte, mä oon vähentämässä huttia tai lopettamassa hutin. Tällä viikolla tulee siitä video, mutta huomenna pelataan online versusta ja ne livet mä ajattelin pitää sit semmosena, että jutellaan vähän enemmän chatin kanssa ja jutellaan vähän mitä niinku IRL-lätkässä tapahtuu ja
vähän enemmän semmonen, niin kun, ei keskitytä niin paljon siihen peliin. Mutta huomenna lisää tästä, se tulee huomenna kello 3 ja Bia Pro jatkuu sitten ensi viikon joka maanantai kello 3. Mut hei, kiitos kaikille kun katsoitte, ihan kiitos edelleen uskomattomasta supportista, jatketaan tästä. Hyvää loppuviikkoa kaikille, hyvää loppupäivää kaikille. Kiitos ja